Hei vaan! Ollaan Ooressa. Nyt kun kausi on alkanut, niin ootko miettinyt, että missä kunnossa sun renkaat on? Itse tajusin siis tuossa vasta niin kuin muutama vuosi sitten, että renkailla on ihan järkyttävä merkitys siihen ajamiseen. Nehän on niin kuin ainoa asia, mikä osuu maahan, kun sä ajat. Niin kannattaa miettiä, mitä sulla on siellä alla. Mä oon nyt itse testannut tässä VTP:n kumeja tässä alkukauden ja en voi muuta sanoa, kun oon todella tyytyväinen. Mun edelliset renkaat oli ainakin ihan järkyttävässä kunnossa. Onneksi vaihoin ne. Nää on semmoset VTP:n niinku rouheimmat kumit. Mulla on Verdict edessä ja Jutke takana. Nappulaa löytyy. Tää VTP on semmonen, että se on oikeesti iso nappulaa, kun tänne jää tän kokoinen kivi väliin. Eli edessä mulla on Verdict. Se on 2,5 leveä eturengas. Siinä on tosi leveä toi kuvio, että se ei mene tukkoon märälläkään kelillä. Itse on huomannut, että pystyy kyllä luottaa ihan missä säässä tahansa, oli sitten kuivaa tai märkää tai mitä vaan siitä väliltä, niin ei kyllä lähde alta. Takana mulla on 2,4 Jutke ja siinä on tosi isot nappulat, että pitoa löytyy. VTB eli Wilderness Trail Bikes. VTPhän siis tekee niinku paljon kaikkea, esim. Vanteita ja satuloita ja grippejä, mutta se on just ehkä tunnetuin noista renkoista. Mutta siis se on perustettu 82 Jenkeissä, eli silloin aika pitkä tietämys noista renkaista. Ja Suomessa noita saa esimerkiksi Bike Shopista ostettua. Niillä on aika hyvin kaikkia eri kokoja ja malleja siellä. Mä voin linkkaa tuohon kuvaukseen pari juttua, mistä pääsee vähän lukea enemmän noista malleista ja niiden ominaisuuksista. Mut Verdict ja Jutke on parhaita tommoseen alamäki- ja enskakäyttöön. Se on tällainen Rocky Mountain, niin mitkä renkaat sulla siinä? Tää Rally Englannilla Jutke edessä ja Verdict takana, vaikka pitäisi olla ihan päinvastoin. Niin, eli VTP:n kumit. Mitäs oot ollut mieltä? No, kaikki lähes kokeilena, niin muita en enää edes halua kokeilla. Noniin. Pito ihan paras ja rullaavuus ehkä paras, mutta pito ihan ylivoimainen ja renkaan kudosrakenne aivan ylivoimainen. Vai ajaa jopa yhden parin paineellakin sähköllä. Joo. Mitä sä arvostat kumissa? Kyllä se ehdottomasti se pito on. Joo. Jos pito ei ole, niin sitten ei ole luottoa jonka. Niin. Se on ihan se just niin. Niin. Ja sitten se, ettei tarvitse renkaassa olla 3 paria painetta, että se ei pamahda puhki. Niin, sekin on aika tärkeää. Niin, eli aina motocross-miehet sanoo, mitä parempi kudosrakenne, sitä paremmin rengas toimii. Sitten ei tarvitse olla niin helposti painettava. Niin, käytätkö sä sisureita vai litkuja? Sisureita, mutta kyllä takaa saisi olla insertti ja litkut. Joo. En mä, siis koska se rullaavuus ei ole mun juttu, vaan se pito ja renkaan toimivuus. Ja sä käytät sähköä parkissa ja lenkeillä. Ihan joka paikassa. Yhden pyörän taktiikka ei ole paras, mutta toimii kuitenkin. Mut noi renkaat toimii lenkillä ja parkissa. Juu, ja noi jopa toimii talvellakin. Noniin, se on hieno.